No niin. Eli tässä näin siis minulla on ainakin itse suurakat annanmervan käytössä. Tämmöistä eli otsikin tämän kansi. Eli yleensä ihmiset kautta. Tällainen läpäisenä, että tästä voi nähdä jotain. Eli nämä on näppen aloita ja lopeta F. Pysähdy. Tästä voi ottaa F8. Sitten kurssia lisää hiiren klikkaus. Ylös. Nyt on kontrollia. Nämä on kannattaa. Kuvaan. Kappaan kuvaan. Tai ottaa kuvaan täältä. Painat F11 tai miten sen täällä. Tästä voit lähteä näiden kautta. Tulee yksiköt. Tätä 5G korkealla. Sitten häntikään menemään tätä ei nähdä. Sitten vaan rupeaa. Sitten teki niin. Tosin mä sitten laitan häntikään ladata. Ja sitten sen laitan sen sinne tähän näin sen. Sitten laitan kanssa sitten tähän. Ei kai tässä muuta. Siinä on